vetokoukku kyytiin. Otetaan sekin matkaan. Sitten nämä vanteet. Otetaan tuovella matkaa. Siellä on nyt vetokoukun runko, vetokoukun nostorauvat. Sitten on tuo takapäin yksi suojakoppa siinä ja vannekeskiöt ja vannekehät. Yritin tuossa neulahakkurilla vähän irrottaa vanhoja muolia poikkeja täältä sitä ruostetta poikkeen, vaan ei lähtenyt. Sen verran tiukassa on, niin lähdetään käymään yhdessä firmassa. Tai ei se mikään salaisuus, on semmonen kuin Rautapojat tuolla Oulun Ruskossa ja siellä on Oktomurske puhallus heillä käytössä. Eli Oktomurske on sitä, mikä tuhoaa kaikki Volkswagenit. Ja sitten sitä käytetään tuolla varsinkin moottoritiessä, niin asfaltin seassa. Eli se olisi vissi ottaa rautakuonnoilta rautatehtailta ja sen pitäisi purra erittäin hyvin tiukkaa maaliin ja ruosteeseen. Tuo minä puhasin syksyllä sillä kotihiekkapuhaltimella, mutta sitten loppui hiekka ja tuli talavi ja kaikki muut kiireet päälle, niin se jäi kesken. Ja se oli erittäin työsevä saada irti tuosta tuo vanha maali ja ruoste. Se oli samanlainen kuin tämä. Ja sitten no vannekehät on oikeastaan vielä pahemmat kuin eneolahakkurikappureen, niin lähdetään tekemään Oktomurske puhallus. Ja se on kyllä semmoista ainetta, että jos ei sillä lähde, niin sitten se ei lähde millään muuta kuin sulattamalla. Ja otetaan tuo vetokoukku ja tuo suojarata matkaan, kun niissäkin on aika paksut maalit ja ei nyt osaa oikein kotiollossa muuta kuin vesihiekkapuhaltimella tai hiekkapuhaltimella. Eikä nyt jouda tekemään, niin puhalletaan nekin siellä. Luiskekuja, täällä pitäisi olla se Rautapoikkaan konttori. Se on vissiin tuo rakennus. Kartasta kahteen tuossa lähtiessä. No niin, nyt ollaan täällä Rautapoikkaan pihalla ja otetaan rukiin kyytiin nuo osat nyt. Käydään viemässä tonne puhalluskammioon ja katsotaan minkälainen kammio siellä on. Joo, mun pitää ottaa liinat irti ja ruvetaan lastaamaan ne tuohon lavaan. Täällä on nyt sitä Oktomur. Onko tämä sama Okto, mitä on noissa moottorit ja asfaltissa? Periaatteessa. Tuo on vielä kesken. Joo. Varmaan tuon jälkeen niin ottaa nämä sitten ja tuon renkaan jälkeen. Joo. Mikä tämä on? Staattorin rengas. Staattorin rengas, jotenkin generaattorista. Se on ihan jostain isommasta moottorista. Ja isomman sähkömoottori. Staattorin rata. Tää on tämmöstä tosi niinku pehmeä olosta tämä eväs. Erittäin terävä olosta. Joo, sehän pikkusen tuo raekoko pienenee, että me on sitä puhallettua. Joo. Mikä on jo osunut. Joo. Pikkusen se raekoko siinä pienenee. Joo. Tuommoinen kokoisesta torvesta se tulee. Miten iso suuti siellä on? Siellä on jonkunlainen suuti. Ihan tukevallinen letkuhan tuo, mistä se eväs tulee. Ja pitää olla komporassa vissiin tuottoa jonkun verran.
Joo, kyllähän se jonkun kuution vaatii. Että. Ja tämä huone pölisee vissiin sitten, kun... Joo, kyllä Tässä... jonkun verran pölisee. Joo. Ja puhallusääni on aika kova. Joo. Siinä pitää olla kuulosyömät päässä totta Kyllä, kai. Kyllä, ja hiekkapuhaltajan kypärä ja Joo. kaikki. Kyllä. Mutta pitäisi tulla puhasta. Kyllä tulee puhasta. Ruosteista osista, mutta kohtahan me nähdään, kun nuo on puhallettu. Sitä puhallusta nyt ei pysty kuvaamaan, mutta sen pölyn takia, mutta nähdään, lähteekö tuo ruoste. Tämä siilo on täynnä, tänne menee 20 tonnia tavaraa ja täällä on hiekkapuhalluspannu ja täältä kun me ravotetaan, niin siilosta tulee Niin justi. tavaraa pannuun ja pannu otetaan täyteen ja sitten Joo. otetaan letkuja. Entä kun kotona hikkuu on huomannut, kun ottaa hiekkapuhallussäkin ja sen aukaisee ja talvella varsinkin, niin äkkiä nykäisee sen märäksi, mutta menneekö tää okto märäksi? No kyllähän se jonkun verran saattaa vaikuttaa nuo ilman lämpötilan muutokset. Mutta kyllä se aika kuivana tuolla siilossa pysyy. Joo. Saattaa aiheuttaa sitten, että tuolla letkussa voi joskus olla vähän kosteutta, Joo. joka se saattaa sitten vähän silleen sylkeä. Joo. Mutta jos kompressor ruutia, niin se tulee pois. Kyllä se sieltä yleensä on tullut aina pois. Millä tuo siilo täytetään? Tuosta. Puhalle. Se painella työnnetään Niin. sinne. Tämä on vähän niin kuin palomiesten iso liiti. Auto pakittaa tuohon ja vettää letkun kiinni tuohon ja Tykää sen. semmoisen säiliöllisen puskee sieltä. Eli tankkiautolla tulee se. Niin, tankkiautolla tulee. Selvä. 20 tonnia tulee kerralla. Kyllä. Ja on hyvä puhallusaine hiekkaan Oh. verrattuna. Se on niin terävän näköistä, että kyllä varmasti reppii. Pölisee vähemmän kuin normihiekka. Joo. Se on kotona, kun puhaltaa hiekkaa, niin se on hirveä se pöly. Joo. Ostin sen vesihiekkapuhaltimen, niin se on kotona niin kuin paljon käytännöllisempi. Joo. Ehkä se vesihiekkapuhallus. Se pölynkin takia. Kyllä. Selvä. Pääset tähän pojat puhaltamaan nuo osat, niin otetaan ne kohta ulos. Tää on kyllä sormiikin niin ovelan tuntusta tämä aine. Se ei tunnu ollenkaan niinku hiekalta ja semmoista pehmeä olosta. Toki se on nyt jauhautunut se rae koko pienemmäksi, mutta semmoista niinku terävähköä. Terävähköä ainetta. Vielä on ilmassa tätä putua täällä, kun on. Tuossa puhalsivat äsken. Ei sitä pysty kahtomaan ollenkaan niin kuin läheltä, eikä pysty kuvaamaankaan. Sen verran se pöyhii siinä sitä eväs, että sinne ei ole asiaa ihan lähellä. Ihan kun olisi maalattu nuo vaan. Olen ihan pellillä nyt. Suoraan päässä. Tarviiko näitä paineilmalla puhaltaa? Kannattaa ne Joo. niissä on oppapölyä voi olla täällä vähän pölyssä. Joo. Ja kaukaa katsottuna ihan kuin harmaa pohjamaali No vejee. niin se on. Tommoseksi se menee on metallin pinta kun se puhalle. Vähän on ajanpatina syönyt 60-luvulta jo vähän, mutta Oha, siinä vielä paljon peltiä. oo, sisuskumit tulee, niin Niin, eipä se silloin sillä on väliä. Sieltäkin on rasvat hävinnyt pois on Niin, vetoon. ne lähtee sieltä. Kyllä. On kyllä hyvän näköinen, on kyllä nyt pinta noissa vanteissa ja vetokoukussa. Tässä on nyt tämäkin. On se puhtaan näköinen. Tosi puhtaan näköinen. Tää on semmonen kivan karkea tuo. Aivan. Sanotaan, että oivallinen on kyllä tuo jälki.
Aivan huipun näköistä. Vähän on sitä oktoa, tällä pitää puhaltaa se. Tuohon paskottu tuo vetokoukun nokka, tuo pitää ruveta korjaamaan. Siihen pitää vaihtaa uusi tappi. Siinäpä oli oktopuhalletut osa. Kannattaa puhalluttaa tuolla kyllä ehdottomasti. Tuo on parempi kuin hiekan jälkeen, eikö oo? On se maalaukselta. On. Varsinkin kun on paljon korroosiota, niin Kyllä. sitten tuo okto purree nopeampaa ja paremmin. Täällä just näitä yritin, kokkelin neulahakkurilla näitäkin, eihän Joo. sitä mitään Ei, jakoja saa Ei, pois. tuo Ei. okto on siinä hyvä sen. Ja meilläkin just sitä tosta isua palakkia puhallettaa paljon. Joo. Tuo okto, se on nopea puremaan tuo. Tuliko lämmin puhalta? Eikä. Tämmönen talavikeli on nyt päällä. Niin. Tuuli ilmastointi toimii. Niin se on. Hyvä juttu, ei siinä mitään. Anna no kärryjä. Pistetään käy. Se oli siinä. Käyköhän okto puhaltaa osia, on kyllä tosi hyvän näköisiä. Jes, se oli siinä. Se on moro.